Tehdastuoreiden ja paljon hiihdettyjen pitopohjasuksien pitoalue tulee karhentaa riittävän pidon takaamiseksi. Hiomapaperia käytetään serosuksien pitoalueen karhentamiseen. Käytä hiekkapapereita karkeudeltaan 60, 80 ja 100. Normaalilla kelillä 80 ja 100 hiekkapaperit ovat riittäviä. Karkeampi hiomapaperi tuottaa karkeamman pohjan, joka takaa paremman pidon kosteissa olosuhteissa. Hienojakoisempi karhennus vähentää pohjan jäätymisriskiä, kun lumi ei ole niin kosteaa. Aloita karkeammalla hiekkapaperilla. Kierrä hiekkapaperi kompikorkin ympärille, että hiekkapaperi on tasaisella pohjalla. Hio koko serosuksen pitoalue edestakaisin pyörivin liikkein. Poista irtoaines vaipperleen paperilla. Toista karhennus hienojakoisemmalla hiomapaperilla. Hiomavaiheiden jälkeen pitoalue pitää käsitellä Sphix-serrosuihkeella. Pidä suihkepullon suutin noin 4-5 cm päässä suksen pohjasta ja pinnoita koko pitoalue tasaisella kerroksella serrosuihketta. Anna suksen kuivua 2-3 minuuttiin ennen käyttöä. Suksien käytön jälkeen suosittelemme pitoalueen puhdistamista Glide Wax Cleaner -puhdistusaineella. Harjaa edestakaisin muutaman kerran nailon harjalla, joka on tarkoitettu vain puhdistamiskäyttöön. Pyyhi puhtaalla vaipperleen paperilla ja anna kuivua 5-10 minuuttia.